Terve, tervetuloa Loskapaukujen pilkkikilpailuun vuodelle 2019. Kaikki tässä päässä paikalle, mukaan lukien Tero. Kilpailuaikaa noin 3 tuntia, kello 6 Sakun terassilla. Juoskaa! Nää onkin kivat pilkkikisat, ihan vaan just sen takia, koska täällä ei ole niin vakavaa henkistä porukkaa. Nyt on iso! Onko iso? Iso! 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 Humikosan! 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 Oho! No! Oi! Mitäs vittu? Välillä hanki kantaa, välillä se ei kanna. Onneksi tää on sellainen helppo harrastus. No niin. Pilkkikisat ovat päättyneet. No niin. 3 tuntia ollaan pilkitty. No niin. Tunni. No niin. Tämmönen niinku arvonnan vuoro, että mikä meillä oli tänään sitten kisamuotona tuttuun tapaan. Täällähän arvonta lipukkeet. Onnetra Tomi Seppo-nimi muutettu. Aha. Sippo. Kuka on virallinen lukija? Minä! Luen 3 suurinta kallaa ja voitan koko paskan. Jännitys tiivistyy. Mikä on kisamuoto? Käynyt intorkoon siellä. No niin. Täällä on jumalauta. Nyt Mikko se sanoo. Nyt jumalauta mä sanoin. 3 suurinta kallaa. 3 suurinta kallaa. Ai maukkua on. 130 grammaa. On. Sarmi punta painaa. 0,2. Mitä tosta näyttää näkee linssissä? 110. 110 grammaa. Niin. Sakun kala. 28 grammaa. Tuo muovipussi painaa enemmän. 20 grammaa. 280 grammaa. Oh, melkein 100 grammaa kappale, saatan! Vaihtaa vielä. Voit vaihtaa vielä. 260. Ai saatana. 260 grammaa. Tulokset on selvät. Meillä oli tällä kertaa 3 isointa kalaa ja laji taisi olla vapaa. Ville voi. 3 suurinta kalaa ja Ville voi. Voitti. Ville ei voittanut tällä kertaa. Viime kerrallakaan Ville ei voittanut. Vaikka oli 5 kalaa viimeksi. Ja Villellä oli 5 kalaa. Myyllä oli 1 kalaa. Pienet sille. No niin, eli 3 suurinta kalaa, laji vapaa, ja senhän voitti Erkka!
Jävolla. Yhden kerran taputukset. Määrässä. No ottaako sitten no voit, eli, voittaja hei, ottaa kaksi. Voittaja ottaa kaksi. Se sitten jää kuusi ja toinenkin voittaja ottaa yhden. tai kaksi. no sit mä en tiedä mitä mä otan. Sit jäljellä on, monta mitä on kuusi? Meitä on kuusi. No kaksi. Voittaja ottaa kaksi ja loput ottaa yhden. Seitsemän meitä. Onko? No silloinhan se menee just. Niin. Joo. Voittaja ottaa kaksi ja muut ottaa yhden. Niin. Niinhän mä just sanon. Tää on niin kevyt paketti, että pakko ottaa kyllä tää hieno kassi. Kevyt paketti, vittu painoa on. Ei se paina enempää kuin tää. Nyt mä otan kyllä nää. Ja voittajalle aplodit. Kiitän. Iso! Kossua juo, tasuriaan käytäkö paljon pilkiä, aurinko löytyy. Mut rommia juon. Kaljaa löytyy. Rommia tietysti juo. Noniii! Ja kakkos! Kakkoselle! Kolmonenhan oli sitten Leino, vanha kunnon punaparta, risuparta, partakeitto. Näin on. Ainahan se kiehtoo tietenkin. Kyllä minä otan mysteerin, kameran. Aivan selvästi. Ja uploadit. Uploadit. Leinolle. Olisitko Leino ottanut rommin, jos olisit saanut? En. Okei. Okay. Oseks. Ja neljäs palkinto. Teuvo. Nyt on sellainen homma, että kun Leinohan ei oo tätä käynyt varten vasten ostamassa missään. Leino voitti tän Savitaipaleen pilkkikilpailusta, eikö se ite vuonna 74. Vuonna 74, eikä se ite sitä juo. Se toi sen tänne ja väitti, että hän on käynyt sen varten vasten tänne ostamassa. Paskapuhetta. Se on paskapuhetta. Koska tulla näinkin. No. EP7. Madeharan. EP. Eli oliko se sitten seuraavaksi Samuli? Viides sika. No. Siellä on. Miekin on ajatellut tässä näin, että pitäähän minullakin olla ens pilkkikisoihin jotain tuotavaa, niin minä otan tän. Mä voin jo tällä kertaa tehdä sääntöä, samoja lahjoja ei enää. Tää on pieni tägi tähän. Tää on korkattu. Samuli, onnea. Onnea. Kiitos. Saku. Otan tämän kossun. Mä otan nyt tän, kun mä annoin noi. Noniin, kiitos. Ja onnea. Yeah! Ja Mika. Sain lasit. Markkari. Yes. Minkä Mika on? Mitäs täällä löytyy yllätyspalkinnosta? Mitä löytyy? Iso. Sytykkä. Iso. Onko iso? Iso. Sauna. Vielä kun olisi sauna. Iso on. Jumala. Patiikki näkyy. Piivi Jerki. Kuivalihaa. Vettä. Se on vaan painon. Juu. Minä ajattelinkin, että ei varmasti ole pissyä. Ja tupla patiikki. Kuivaliha. Patiikki. Löytyykö muuta? Ei. Sauna sytyy. Kuivaliha ja patiikki. Joo on. No monivolttista tää on, kun tässä ei lue. No ei sitä. Siinä ei ole volttaja. Kukri. Ei ole. No, ei siinä. Ei oo. Se on alkoholitonta. Alkoholitonta rommia. Niin. Voi olla. Tää on aika joo. Tai! Ampu tulee. Kohta lähtee. Ei vittu saatana. Helvetin hyvä. On hyvä. Kattellaan jos ensi pilkkikaus olisi vähän parempi. Hei. Hei. Ampu tulee.